sadussahan meillä aina on henkilöitä, niin me tiedetään, ketkä kolme peikkoa esiintyvät tuossa sadussa. Ja otetaan lavalle superista Silja Paavola. Tulisin Helsinkiin, mutta toivottiin tervetulleeksi. Tämä sattuu olevan kotikaupunki, niin olen tottunut. Mutta itse asiassa, hyvät lasten puolesta puhujat, kuulumme kaikki tähän samaan ryhmään. Super selvitti varhaiskasvatuksen ongelmakohtia maamme parhaiden asiantuntijoiden avulla. Me lähetimme kyselyn varhaiskasvatuksessa työskenteleville tuhansille superilaisille jäsenille. Vastauksia tuli paljon. Ja viesti oli selvä. Varhaiskasvatuksen suurin ongelma on yllätys, suuret ryhmäkoot. Teistä lastenhoitotyötä tekevistä ammattilaisista 95% oli sitä mieltä, että tarvitsemme nykyistä pienemmät lapsiryhmät. Perustelulla tälle oli se, että nytkään jokaista lasta ei pystytä huomioon yksilöllisesti. Jokainen meistä vanhemmista olemme halunneet, että meidän oma pieni lapsemme huomioidaan aina yksilöllisesti. Tähän ongelmaan on ratkaisukin. Tämä lisää vaan, jos me jatkamme tätä, että ryhmäkoot suurenee, sillä lisätään häiriötä lapsen käytöksessä ja sen seuraukset näkyvät jatkossa myös koulussa ja nuorison syrjäytymisenä ja se tuottaa lapselle ongelmia melkein koko loppuelämän ajan. Hallituksen esitys lisää myös yhteiskunnan kustannuksia, eikä suinkaan pienennä niitä hallituksen kuvittelemalla tavalla. Hallituksen esitys on täysin päinvastainen. Se kasvattaa ryhmäkokoja nykyisestä. Hallituksen esitys on märkä rätti lasten arvokasta varhaiskasvatustyötä tekevien kasvoille. Tämä virheellinen ja kallis linjaus on muutettava. Lapsia ja varhaiskasvatuksen työntekijöitä ei saa laittaa tämän laman maksajiksi. Yhdessä me voitamme tämän väärän linjauksen muuksi. Me haluamme kaikki olla mukana muuttamassa tätä rintamaa. Jos te olette mukaan samaa mieltä, niin huudetaan sen jälkeen, kun mä kysyn täitä, niin oletteko sitä mieltä? Ei leikata lapsilta. Ei leikata tulevaisuudelta. Ollaanko me siis yhtä mieltä kaikesta? Antakaa me lapsillemme hyvä tulevaisuus ja hyvä varhaiskasvatus.